ihan mukavasti. Nykyään käy paljon asiakkaita, se on kiva. Nyt on tullut noita Olivian suklaat on tullut. En ole vielä maistanut, mutta pitää maistaa. Näyttää niin hyviltä. Siis tykkään noista joulutortuista, tykkään, se on aina. Ja sitten peruslaatikot ja kimppu ja sitten vähän jotain muuta siinä sillejä ja kaloja ja semmosia kaikki. Mun lempi joululaulu se Tulkoon joulu. Siinä on jotenkin nätit ne kaikki, se tunnelma jotenkin siinä, että jotenkin se alkaa sille ihanasti, että niitytään lunta, hiljaiset kadut. Taakse on jäänyt, on syksyn lohduttomuus. Ja se on jotenkin niin ihana semmoinen tunnelma siinä. Se joulu ja talvi jotenkin semmoista ihanaa aikaa, kun on niin hiljasta. Kaikki jotenkin pysähtyy, mistään kuin mitään niin kuin ääniä. Sitten kun tulee kesä, niin on semmoista meteliä kuuluu, kaikki mopot kuuluu ja kaikki. Niin. Tulee semmoinen ihana joulurauha kuule. Hyvää joulun odotusta ja mahtavaa uutta vuotta.